Lapsiin kohdistuvan väkivallan tehokas torjuminen vaatii taakseen ajatuksen siitä, että tämä on meidän kaikkien yhteinen asia, josta kuitenkin aikuiset nimenomaan ovat vastuussa. Lapsiin kohdistuva väkivalta on erityisellä tavalla haavoittava ja kompleksinen, monimutkainen väkivaltailmiö. Sen takia sen tehokas torjuminen vaatii moniammatillista yhteistyötä, varhaisten hälytysmerkkien parempaa tunnistamista ja rohkeutta toimia niissä tilanteissa. Mutta miten se onnistuu? Mä ajattelen, että voisi olla tämmöinen elämänvaihemalli, checklist ikään kuin. Onko meillä lapsiin kohdistuvan väkivallan torjumisen asiat kunnossa, jos ajattelemme neuvoloita, varhaiskasvatusta, kouluja, sosiaali- ja terveyspalveluita laajemmin? Ja myös esimerkiksi, onko poliisilla riittävästi sensitiivisyyttä tunnistaa ja kohdata näitä tilanteita? Ja totta kai sen lisäksi resurssit ja se kuuluinen poliittinen tahtotila. Meidän täytyy pystyä yhteiskuntana panostamaan ammattilaisten täydennyskoulutukseen, ennaltaehkäisevään perhetyöhön, uhrityöhön ja palveluihin paremmin. Ja jos Suomi haluaa esiintyä edelleen maailmalla ihmisoikeuksien mallimaana, niin on kysyttävä, toteutuvatko lasten oikeudet ja onko meillä lapsiin kohdistuvan väkivallan torjuminen niin hyvissä kantimissa kuin se meidän edellytyksillä voisi olla.